Pienelle lapselle ympärillä oleva teknologinen maailma on uusi ja mielenkiintoinen. Taapero tutkii lähiympäristöään kaikin aistein sekä harjoittelee maailman hahmottamista nimeämällä havaitsemiaan asioita. Myös läheltä löytyvää arjen teknologiaa ja mediaa. Leikki-ikäiset lapset tutustuvat digitaaliseen maailmaan ja teknologiaan kysellen, kokeillen ja leikkien sekä itse ja yhdessä toisten kanssa tekemällä. Heillä on jo kokemuksia erilaisista laitteista ja niiden toimintaperiaatteet ja tarkoitukset kiinnostavat. Vaikka lapset ovat pienestä pitäen tekemisissä digitaalisten ympäristöjen ja sovellusten kanssa, eivät arjen leikit ja kokemukset teknologian parissa yksistään riitä. Tärkeää on, että aikuinen ohjaa lapsia havainnoimaan ja nimeämään teknologista ympäristöä sekä tutkimaan sitä leikillisesti. Lapsella on oikeus tutkia ja ymmärtää ympäristöä, jossa hän elää ja toimii. Luonnon ja rakennetun ympäristön lisäksi varhaiskasvatuksessa tutustutaan ihmisen luomaan teknologiaan ja opitaan tunnistamaan myös ohjelmoituja ympäristöjä ja laitteita. Lasten kanssa tutustutaan arjen tilanteessa vastaan tuleviin teknologisiin ratkaisuihin ja erilaisiin laitteisiin sekä pohditaan niiden toimintaa ja tarkoitusta. Ohjelmointiosaaminen, eli ohjelmointiin liittyvät taidot ja ymmärrys, kytkeytyvät varhaiskasvatuksessa erityisesti tieto- ja viestintäteknologiseen osaamiseen sekä monilukutaitoon. Ne ovat siten osa laaja-alaista osaamista, jota edistetään läpileikkaavasti kaikilla oppimisen alueilla. Vaikka varhaiskasvatussuunnitelman perusteissa, eli VASUssa, ei suoraan puhuta ohjelmoinnista, ohjelmoinnillisen ajattelun tavoitteita ja sisältöjä on kuitenkin kirjattu erityisesti laaja-alaisen osaamisen alueille. Jotta eri-ikäisillä lapsilla ja nuorilla olisi tasa-arvoiset mahdollisuudet oppia, olemme laatineet osaamisen kuvaukset varhaiskasvatuksen, esiopetuksen ja perusopetuksen tueksi. Kuvauksista muodostuu varhaiskasvatuksesta perusopetukseen kehittyvän osaamisen polku. Varhaiskasvatuksessa lapsilta ei kuitenkaan edellytetä erityistä osaamista. Kuvaukset mallintavat hyvää pedagogista toimintaa, jolla edistetään lasten ohjelmointiosaamista VASUn mukaisesti. Kuvaukset selkiyttävät ja helpottavat kasvatus- ja opetustyön suunnittelua ja toteuttamista sekä tukevat paikallisten suunnittelmien kehittämistä ja päivittämistä. Ohjelmointiosaamisen kuvaukset kiteyttävät vain olennaiset osa-alueet ja tavoitteet. Niitä voidaan täydentää, soveltaa ja rikastaa paikallisesti. Osaamisen kuvauksia voi hyödyntää esimerkiksi oman varhaiskasvatusyksikön tai ryhmän VASUjen, TVT-suunnitelmien sekä kulttuurikasvatus- ja mediakasvatussuunnitelmien laatimisessa tai kehittämisessä. Kuvaukset on jaettu kolmeen pääalueeseen: ohjelmoinnilliseen ajatteluun, tutkivan työskentelyyn ja tuottamiseen sekä ohjelmoituihin ympäristöihin ja niissä toimimiseen. Varhaiskasvatuksessa ohjelmoinnillinen ajattelu koostuu neljästä osiosta. Loogiseen ajatteluun ja tiedonkäsittelyyn liittyen oppimisympäristöt suunnitellaan siten, että lapset voivat leikeissään harjoitella ohjelmoinnissa tarvittavien ajattelutaitoja, luokittelua, vertailua ja järjestykseen asettamista. Lasten kanssa havainnoidaan myös säännönmukaisuuksia ja toistuvia asioita. Ongelmia ratkaistaan ja mallinnetaan rohkaisemalla lapsia ihmettelemään ja esittämään kysymyksiä ympäristön ilmiöistä ja asioista sekä etsimään niihin itse vastauksia ja ratkaisuja. Nimetään ja selitetään ilmiöitä yhdessä. Ohjelmoinnin käsitteisiin ja perusrakenteisiin liittyen opetellaan leikkien tai toiminnallisten tehtävien avulla toimimaan ohjeen mukaisesti. Ohjeet voivat olla kehollisia, visuaalisia, sanallisia tai ääneen perustuvia. Käytännön taitoihin liittyen lapsia ohjataan keksimään itse ja kokeilemaan uusia toiminta- ja liikkumistapoja tuttuihin leikkeihin ja arjen tilanteisiin. Tutkiva työskentely ja tuottaminen rakentuu varhaiskasvatuksessa yhteiskehittelyn prosesseista, joihin liittyen lapsia rohkaistaan yhteiseen tutkimiseen ja kokeilemiseen teknologian parissa. Lasten kanssa opetellaan kertomaan omista ajatuksista ja havainnoista sekä harjoitellaan toimimaan erilaisissa rooleissa. Luovan tuottamisen kautta laajennetaan lasten teknologiaan liittyvää kokemusmaailmaa tutkimalla arjen koneiden ja laitteiden toimintaperiaatteita. Lasten kanssa pelataan erilaisia pelejä ja tutkitaan yhdessä niiden ominaisuuksia sekä keksitään ja rakennellaan omia laitteita ja luovia teknologisia ratkaisuja. Ohjelmointi on myös oppimisen väline. Ohjelmoinnissa tarvittavia ajattelun ja yhteistyön taitoja harjoitellaan monipuolisesti kaikessa toiminnassa ja eri oppimisen alueilla. Ihmetellään, tutustutaan, kokeillaan ja saadaan kokemuksia teknologiasta ja teknologian äärellä. Digitaalisessa maailmassa ohjelmoidut ympäristöt ja niissä toimiminen on tärkeä osa varhaiskasvatusta. Lasten kanssa havainnoidaan teknologian roolia arjessa. Nimetään lähiympäristön digitaalisia laitteita ja tutkitaan, miten ne toimivat.
Millaista hyötyä tai apua laitteista on ihmisille? Tutkitaan lasten kanssa ohjelmoidun teknologian vaikutuksia arjessa. Etsitään omasta lähiympäristöstä käytännön esimerkkejä, kuten liikkeen tunnistimia, karttasovelluksia, lasten läsnäoloseurantatägejä tai aktiivisuusmittareita. Pohditaan, miten laitteet tai sovellukset keräävät toimintaan liittyvää tietoa. Ohjelmoinnillisen ajattelun ja ohjelmointiin liittyvien taitojen harjoitteleminen ei ole uusi, erillinen tai ylimääräinen juttu varhaiskasvatuksessa. Ohjelmointiosaamista voi edistää monin tutuin menetelmin sekä ilman ohjelmoitavia laitteita. Monia asioita tehdään jo paljon, mutta kuvaukset auttavat vahvistamaan kasvatustyön tietoisuutta ja tavoitteellisuutta. Toiminta on näin helpompi yhdistää ohjelmointiosaamisen edistämiseen. Ohjelmointi on luonteva ja arkinen osa lasten kokemusmaailmasta ammettavaa kasvatusta ja opetusta. Mitä konkreettisia asioita voidaan tehdä ohjelmointiosaamisen kehittymisen tukemiseksi? Varhaiskasvatuksessa ohjelmointiajattelu kehittyy niissä arjen tutuissa ja toistuvissa tilanteissa. Pienten kanssa pukemistilanteissa pilkotaan niitä ohjeita tosi pieniin palasiin. Esimerkiksi hae pipo, ja sitten kun pipo on haettu, niin sanotaan, että laita pipo päähän. Myös lelujen siivoamisessa ohjelmointiajattelu kehittyy, kun niitä leluja lajitellaan omille paikoilleen. Ja myöhemmin voidaan laitella niitä myös värien mukaan. Isompien kanssa voidaan tehdä käsiteharjoituksia, iso ja pieni, kova ja pehmeä, miettiä, että onko nalle esimerkiksi kova vai onko se pehmeä. Myös lautapelien säännöt ja ohjeet kehittää ohjelmointiajattelua. Lasketaan niitä nopan silmän lukuja ja keksitään vaikka omia sääntöjä niihin tuttuihin peleihin. Kiitos asiantuntijoille. Tässä vielä pohdittavaa sinulle. Millaisia mahdollisuuksia ryhmäsi toimintaympäristö tarjoaa lapsille teknologian tutkimiseen ja omiin kokeiluihin? Miten lapsiryhmälle suunnittelemasi toiminta huomioi ohjelmointiosaamiseen liittyviä tavoitteita? Millaisiin arjen oppimistilanteisiin voisit yhdistää ohjelmoinnillisen ajattelun harjoittelua? Tutustu osoitteessa uudetlukutaidot.fi tarkemmin aiheeseen ja lisämateriaaleihin. Tämän videosarjan muista videoista saat käytännön vinkkejä ja näkökulmia ohjelmoinnin opetukseen eri-ikäisten lasten kanssa.